Onko se päällä? Teillä on 50 minuuttia aikaa lähteä vittuun täältä. Ja jos ei kiinnosta, niin varoitukaa kuolemaan. Kohta tapahtuu jotain ennennäkemätöntä. Joku laski tuli huutaa, että evakuoikaa paikkaanne torstaina! Mun mielestä kukaan ei kyllä sanonut mitään mistään torstaista. Kuka sä oot? Sä näytät siltä, että mä en tiedä, mitä sä puhut. Taas joku Riikki King kävi viittailee mulle. Mä oon ihan kivekset tippuu. Tässä on nimi. Jussi. Ja tämä on Jaana. Sinä piunahtu. Oktonautit. Me järjestämme kilpailun siitä, kuka saa eniten munaa 24 tunnissa. Paskattaa! Det här är jag när jag ännu kunde finska. Då hade jag mitt mopedkort. Så när jag först bestämde att börja prata svenska tog de den iväg. Tessa, mitä Kvasi teki eilen? Kvasi teki mikroaggression. Hän hakkasi mikroa. Ei voi paskaa! Suck the eggs. Sulla on söpöt pallit. Vähän ton näköiset. Kiitti! Mä oon johdossa. Vähän. You're a cute little Oh, yes you are. 7. Oj, vad hittade du nu då? Nej, det där är en kondom. Ottakaa munavahat esiin. Mikä on munavaha? Susta ei ainakaan tuu munamestari. Anteeksi. Whoa, slippery. Get it. I got it. Toi on perse. Toi on pillu. Toi on pippeli. Och se on muna! Jökryhellä. Shellington, what did he say? He said. My eggs are hatching. What is he doing? I think he said he's digging his butt. Nyt tosta on paska. Okei, Saat sä kala? Vai vaan se kala? Toki oli hyvä. Minkä ääni se menee siitä kalasta? Ruokataino suuta.